Nyt on uusi rinkka ja uusi teltta. Toistaiseksi tää sade on tuntunut pelkästään hyvältä. Sukatkin kastu sen verran, että kannattaa niitä vähän kuivatella. Voi rähmä, mä menin harhaan. En huomannut ottaa tähän folioa tuulen suojaksi. Kummasti jaksaa, kun välillä syö. Se oli hieno vau-efekti, kun mä tulin siihen ja mä en huomannut niitä ennen kuin mä olin siinä ihan lähellä ja sitten ne yhtäkkiä pölähti siitä melkein naamalle. Morjesta. Nyt ollaan taas yönyliretkellä ja nyt on uusi rinkka ja uusi teltta testissä. Lähden täältä Vajosuolta. Tarkoitus olisi kiertää tää Vajosuon kierros myötäpäivään. Täällä jossain on Retun laavu. Sitä ei ole merkitty tähän, koska se ei ole Metsähallituksen ylläpitämä. Siellä tauko, sinne on noin 6 kilometriä. Ja sitten jatkaa tänne Pukkipalon kierrokselle ja yöpyä rantapihalla, joka on Nousiaisten kunnan tämmöinen virkistysalue. Ja siellä on sauna, joka on käytössä tänään kello 20 asti. Että hyvissä ajoin ennen sitä olisi kiva olla paikalla. Siinä saa leiriytyä ilmaiseksi sen saunan pihalle ja siellä on vesihana, mistä saa vettä ja pääsee uimaan. Eli oikein hyvä paikka viettää yö ja sitten tulla sitten huomenna Koivusaaren ja Töykkälän laavun kautta takaisin tänne Vajosuolle. Siitä tulee täksi päiväksi semmoinen varmaan 17 kilometriä ja huomiseksi noin 13. Tasan kuukauden päästä olisi tarkoitus lähteä tonne pohjoiseen. Tänään on 27. heinäkuuta. Ja tulevaa ilmeisesti 3 yön vaellusta varten sitten näitä uusia varusteita testailen. Täällä on parannettu pitkoksia tai rakennettu ihan uusiakin tähän pistoreitille, joka tulee tuolta parkkipaikalta tuohon Vajosuon laavulle. Täällä oli aikaisemmin aika kurasta, nyt täältä pääsee hyvin vaikka lenkkareillakin tällä kesäaikaa. Ilma on vähän epävakainen. Välillä paistaa, mutta välillä sitten taas sataa. Nyt rupesi uudestaan satamaan, vaikka välillä näytti, että aurinko tulee esiin. Mä laitoin tuossa varoiksi ton sadesuojan rinkan päälle ja se oli ihan hyvä. Ajattelin kävellä nyt teepaitasillani ensi alkuun, ettei mä heti kastele tuota mun kuoritakkiani. Hetken jo meinasin, että hyttysten takia täytyy kaivaa se takki tuolta, mutta nyt kun rupesi sataa, niin mä luulen, että on sittenkin hyvä idea mennä paitasillaan. Illaksi pitäisi poutaantua, mutta iltapäivä on tämmönen vähän testi miehelle ja varusteille, että miltä tuntuu pienessä sateessa vaeltaa, kun edessä on vielä telttayö. Toistaiseksi tää sade on tuntunut pelkästään hyvältä. Täällä on ehkä joku 19 astetta. Ja pikkasen ripsii vettä ja tuulee just sen verran, että ei tule kuuma ja toisaalta hyttyset pysyy poissa. Mutta tietysti pidemmän päälle, jos tää tästä kovenee, niin sit tää voi olla haaste. Nyt on ihan hyvä fiilis, kun vähän satelee. Nyt on mustikka-aika parhaimmillaan. Voisi jossain vaiheessa kerätä vähän. Tulee noita muovirasioita tyhjäksi tässä vaelluksen aikana.
täyttää ne mustikoille. Sade ei tosiaan ole haitannut ja nyt se loppukin ainakin toistaiseksi. Mutta tämmöisessä umpimetsässä, niin kun ei pysty väistelemään noita oksia, niin kastuu kyllä ihan läpimäräksi, kun tippuu vettä niskaan. Ei se mitään. Kesä kuivaa, minkä kastelee, sanotaan. Testataan nyt, pitääkö paikkansa. Täällä on muutama kohta, josta ei kyllä lenkkarilla olisi päässyt mitenkään kuiviin jaloihin. Onneksi on varustautunut. No niin, nyt ollaan täällä retun laavulla. Mä yritän vähän kuivatella tätä mun paitaani tässä. Se tuli niin märäksi tossa. Aivan litimäräksi. Sukat ei ainakaan tullut läpihästi, mulla on 2 sukat, niin kyllä siinä aikamoisia lätäköitä oli tuossa ihan loppumatkasta. Täytyy varmaan nekin tarkastaa ennen kuin mä jatkan matkaa. 6 kilsaa tultu ja mulla meni tunti 45 tähän, että aika lailla niin kuin mä arvioinkin. Ja noin. Vielä olisi sitten about 13 kilsaa jäljellä. Tois pitää ihan rauhassa tauon, kun kello on nyt vasta 3. Mulla on hyvää aikaa tässä kävellä toi loppumatka sitten uusi voimi. Mä otan loppumatkalle sitten nämä sauvat tohon niin kävelyn tueksi. Mä ajattelin, että mä kokeilin nyt alkumatkalla silleen, että miten nämä kulkee tuossa repun sivussa, kun nämä on tämmöiset, mitä ei saa taitettua kasaan. Hyvin ne tämmöisellä tasamaastolla kulki. Ja ajattelin, että saa optimoitua sitä lihasten käyttöä silleen, että alkumatkasta rasittaa jalkoja ja loppumatkasta sitten vasta käsiä. Katsotaan, toimiiko tämä strategia kuinka hyvin. Nyt maistuu lounas. Tein ruoan valmis kotona ja lämmitin sen tossa. Niin sain nopeasti ja mukavasti. Kyllä nämä sukatkin kastu sen verran, että kannattaa niitä vähän kuivatella. Nyt se aurinko tulee. On toivoa, että ei kastu uudestaan. Housut on kans märät, mutta niitä nyt ei tässä kerännyt kuivatella. Mä laitoin nyt vaan 1 sukat jalkaan. Ne päällimmäiset sukat oli tommoset puuvilaiset tennissukat, niin ne ei kyllä ehtinyt kuivaa alkuunkaan tossa. Tuli omakohtaisesti todettua, miksi puuvilla ei ole hyvä materiaali vaellukselle. Kun se kastuu, niin sitä ei saa millään kuivaksi. No niin, sitten sauvat vielä mukaan ja menoksi. Nämä sauvat on hyvät, jos tämmöisellä suoralla, tasaisella suoralla kun mennään eteenpäin, niin niistä saa hyvää lisävauhtia. Ja tietysti kun kipeä yrkkiä mäkiä tai ylittää ojia, niin ne on hyvät, mutta tuolla umpimettässä niissä on melkein enemmän haittaa kuin hyötyä. Hyvä vaihdella vähän. Voi rähmä, mä menin harhaan. Tulipahan kuvattua hienoja osmankäänejä. Mä en ole tähän suuntaan tätä mennyt, mutta luulin muistavani mistä tää menee. Mutta enpä sitten muista. Vähän oli semmonen olo, että meniköhän tää oikein, kun merkkejä ei missään näkynyt. Tästä pitäisi mennä, joo.
Tässä on merkkejä, mutta ei tässä mitään viittaa ole. Että olisi pitänyt olla tarkempi. Tuli nyt melkein kilometri ylimääräistä, mutta ei se mitään. Jos mä olisin vielä muutama 100 metriä pidemmälle mennyt, niin ja sitten vasta katsonut tuosta sovelluksesta, missä mä oon, niin sitten ei olisi enää kannattanut palata. Sitten mä olisin mennyt tuolta päätien kautta niin ikään kilometrin pidemmän reitiä. Mutta se olisi harmittanut enemmän. Parempi näin. Tää on oikeastaan opastettu vastapäivään paremmin tää Vajosuon vaellus. Kyllä tuossa on jonkun verran pieniä opasteita toiseenkin suuntaan. Mutta mä menen vähän niinku vastavirtaan, kun mä menen myötäpäivään. Tuossa tuli jo 3 muuta vaeltajaa vastaan. Tän ensimmäisen 8 kilometrin aikana. No joo, tässä on nyt tämmönen pari kilometrin metsäinen osuus. Sitten lähestytään tuota Pukkipalon reittiä. On 1,5 tuntia kävelty sieltä Retun laavulta ja vielä toinen 1,5 tuntia on kävelyä ennen kuin ollaan telttapaikalla. Eli nyt voisi olla tämmönen tauon paikka. Täytyy vähän juoda ja täytyy varmaan laittaa ne toiset sukat kuitenkin, vaikka ne onkin vähän märät, kun tuntuu vähän kovilta noit kengät yksillä sukilla. Nyt joku ihmettelee, että eikö mulla varasukkia mukana. On kyllä paritkin, mutta mä vähän säästelen niitä, ettei ole sit kaikki huomenna märkänä. Yksillä sukilla on myöskin se ongelma, että tänne menee roskaa, pikkukiviä ja tommosta, mikä vaikeuttaa sitä kävelyä. Voi tulla hiertymiä. Et mieluummin sitten on se märkä sukka tässä kuivan sukan päällä. Tää on myöskin vähän nyt testailua sitä pidempää reissua varten, jolloin nyt oletettavasti sukat jossain vaiheessa loppuu kesken, jos on kauhean märkää. Että miltä se tuntuu, kun kävelee kilometrikaupalla niin, että ei ole ihan kuivat jalat täältä sisältä. No niin, nyt ollaan tässä Pukkipalon reitillä. Tästä voisi vielä vetää pidemmän kautta ja mennä tonne Pukkipalon Aarni-alueelle. Mutta mä olen sen kertaalleen nähnyt ja mua haukuttaa toi sauna nyt tuolla. Kello on nyt 6 ja tästä on 3,5 kilsaa tonne rantapihalle. Eli mä olen tunnin päästä siellä, sit mulla jää tunti aikaa vielä saunoa, jos siellä on tilaa saunassa. Heti kun tuli rantapihalle, niin menin ensimmäisenä saunaan ja uimaan. Sauna on ihan rauhassa siinä reilu puoli tuntia ja sen jälkeen vasta rupesin pystyttämään telttaan. Mä voin kertoa, että 17 kilometrin kävelyn jälkeen 15 kiloinen rinkka selässä, niin kun pääsee saunaan ja uimaan, niin kyllä tekee Edvardtia. Ai että. Ja nyt on telttakin pystyssä. Nyt olisi vähän miettiä jotain iltapalaa ja sitten ruvetaan laittaa noita nukkumistavaroita tonne paikalle. Tämä on tosiaan tämä uusi teltta nyt. Ostin tämän nyt sitten pohjoisen vaellusta varten. Ja niin, kun meitä lähtee 3, niin tähän mahtuu nyt sitten ainakin 2 ihan mukavasti nukkumaan.
Ja kaikkien 3 rinkat mahtuu kyllä tähän absidiosaan vallan mainiosti. Laittelin tuossa inkiväärijuomaa nokipannossa ja vähän voileipää. Menin tonne grillikatokseen sillä ajatuksella, että jos siellä on tulet valmiina, niin voisi siinä laittaa. Mutta jäinkin sitten siihen ulos sen ulkopöydän ääreen, kun siinä oli yksi katsoja, joka bongas mut ensimmäinen kerta kun näin käy. Ja painas mulle kaasua, niin mä siinä sitten istuin ja laittelin iltapalaa. Kiitos vaan Markulle kaasun lainasta ja oli mukava tavata. Laitoin tämän teltan tähän sillä ajatuksella, että olisi niinku järvimaisema. Mutta ei se nyt ihan toteudu, kun tää on vähän väärässä kulmassa, kun tuossa oli toi polku, niin ei tää oikein mahtunut tähän muuten. Mutta ainakin tosta voi kurkkia tuonne järvelle sitten aamulla kun herää. Nonni. Onhan tää teltta jotain ihan muuta kuin se mun pikkuteltta, jolla mä oon tähän asti retkeillyt. Tässä on erikseen näille tavaroille tämmönen tila. Niin nää saa tähän levitettyä. Tälle varsinkin kun yksin on, niin tänne mahtuu levittäytymään. Ehkä vähän liikaakin. On sitten korjattavaa aamulla. Tämmöstä tilaa ruhtinaallista. Tämä on kyllä hyvin suunniteltu teltta. En ihmettele, että tämmöiset tunneliteltat on niin suosittuja nykyään. Ja tää on paljon järkevämpi, että tämä ulkoteltta laitetaan tähän ensin ja tämä sisäteltta sen jälkeen märällä kelillä. Kun se mun pikkuteltta on toisinpäin. Sitten sä laitat sen hyttysverkon siihen ja sitten jos rupeaa sataan, niin se menee kaikki siitä läpi. Niin kun sä tehtiin laittaa siihen ulkotelta. Niin tää toimii kyllä siinä suhteessa paremmin. Aika lämmin ilta. Ei pitäisi tulla kylmä. Kello lähenee 10. Mä rupean varmaan kohta yrittämään unta, niin sit jaksaa nousta aikaisin aamulla ihailemaan aamutunnelmaa. Hyvää yötä vaan, nähdään aamulla. Huomenta. Kylläpä nukutti makeasti. Kello on 8. Yritän tässä väätäytyä aamutoimiin. Tulin tähän rantaan. Tuolla olisi ollut tulipaikka kyllä, mutta se on vähän tommonen pimeä katos. Niin en huomannut ottaa tähän folioon tuulen suojaksi. Ei tässä onneksi kauheasti tuule. Tai mulla on tuolla teltas, mutta ehkä mä en nyt tarvi sitä. Laitetaan puuroa ja kahvia ja kokeillaan onnistuuko tämmönen leipä tossa keittimellä. Vähän tuli liikaa suolaa. No, on ainakin makua. Kyllä tää varmaan ihan hyvin onnistuu.
Maistuu juustovalle. Hyvin se tuli tuossa käyttimällä. Oli vähän kahden vaiheella, että mennäkö uimaan nyt aamulla. Mökillä mä aina menen uimaan aamusi, vaikka olisi vähän viileämpääkin, ja se tekee tosi hyvää. Mutta kun mä nukuin noinkin pitkään, niin mä ajattelin, että mä haluan kiireettömästi nauttia tästä aamupalasta, niin en rupea säätämään nyt noitten uikkarien kanssa, ja sitten täytyy taas kuivatella ja pukea uudestaan päällä, niin antaa nyt olla. Todella kaunis kesäinen aamu. Olisi ollut kiva lähteä vähän aikaisemminkin, kun ei olisi ollut ihan näin lämmin lähtiessä. Olisi saanut sitä kesäaamun tunnelmaa, mutta unikin on tietysti tärkeää. Vähän ennen 10 pääsin lähtemään tosta rantapihalta. Eli nyt mä kuljen ensin tän 2,5 kilsan pätkän tohon Kuhankuon rajakivelle. Ja sit mä jatkan Töykkälän laavulle 5 kilometriä. Pätkä, jonka mä oon kulkenut vaan talvella. Että on kiva nähdä millainen se on kesällä. Ja Töykkälän laavulta on vielä noin 4 kilometriä sitten autolle, joka on siellä Vajosuon parkkipaikalla. Tämmönen päivä edessä. Kaunis tää suo. Täällä lakat alkaa kypsyä pikkuhiljaa. Ihan vielä ei kannata poimia. Mutta viikon tai parin päästä kun tulisi tänne, niin jos ei kukaan ole ehtinyt poimimaan, niin täältä saisi hyviä lakkoja. Täällä on tämmönen 3D-luontopolku, jota näkövammaisetkin voi tutkia. Ja lapset tietysti koskettelemalla. Aika hienoa taontatyötä. Sisiliskoja on paljon. Tosi paljon mustikoita pienellä alueella. Tässä pienessä metsäsaarekkeessa on varmaan litrakaupalla mustikoita. Mä ihan 15 minuutissa poimin tämmöisen rasian täyteen siitä muutaman 4 metrin alalta. Jotain vietävää kotiin. Toinen toistaan parempia mustikapaikkoja. Koko ajan tekisi mieli pysähtyä niitä syömään. Mulla on varmaan kädet ja huulet ihan siniset, kun mä pääsen kotiin. Yhden kypsän lakan löysin myöskin. Noin parhaat lakkapaikat näkyy olevan tuossa Koivusaaren lintutornin tässä läheisyydessä. Pitkospuuden tuntumassa. Siis tuommoiset lakkapaikat, mitkä on tämän reitin varrella. Tietysti niitä on tuolla pitkin suolla parempiakin varmaan. Tietäjät tietää. Mut ihan vielä ei ole lakka-aika. Mut sainpahan maistiaisen. Rupeaa olemaan aika lämmin. Melkein kaipaa sitä eilistä sadetta. Mut toisaalta ei, ettei varusteet kastu. Mä luulen, että mä en nyt tee tulia. Jotenkaan jaksais, kun valmiiksi jäässä, niin ruveta noita halkoja hakkaa tossa. Toi
retkikeitin on kyllä ihan kätevä. Mä oon aikaisemmin ajatellut, että se on vähän semmoinen suunnitelma B, että jos on metsäpalovaroitus eikä saa tehdä tulia, niin sit mä käytän tota kaasua. Nyt mä oon tulossa vähän toisia ajatuksia. Että se on muutenkin kiva. Siinä on monta hyvää puolta. Se ei savuta. Ei tule vaatteet ja hiukset ihan savuhajuiseksi. Sen saa nopeammin. Et ainoa, että sit joutuu kuljettelemaan niitä kaasupatruunoita mukana. Ei se nyt ainakaan tämmöisellä ryhmäreissulla mikään ongelma. Joo, mutta tauko täytyy pitää. Tää uusi rinkka vaikuttaa kyllä ainakin tällä lyhyellä kokemuksella oikein asialliselta. Tämä on tämmönen Deuter Air Contact 75+10. Tämä on speksien mukaan 30 litraa isompi kuin toi mun vanha rinkka. Se näkyy ennen kaikkea siinä, että mä saan mun teltan tänne sisään, sit ei tarvi sitoa tuohon ulkopuolelle. Ja silti siellä on reilusti tilaa ruuille ja tommosille, että ei tarvi kauhean tiiviisti pakata. Mä luulen, että syön nyt lähinnä voileipiä ja jonkun patukan ja voisi laittaa tommosen vitamiiniforeen, nyt kun ei aamulla tullut sitä otettua. Tuo kivasti makua tuohon veteen. Kummasti jaksaa, kun välillä syö. Ei sitä tuossa kävellessä mieti, sitä ajattelee vaan, että on rasittunut, pitää päästä jalkoille leputtamaan, mutta kyllähän se väsymys tulee myös siitä, että energiatasot on alhaalla, kun ei ole saanut syötävää. Syön nyt pois nämä voileivät ja leikkeleet, mitä mulla on, niin se käy hyvin lounasta nyt. No niin, vedin mystilpatukan jälkkäriksi ja kello on nyt 1 ja matka jatkuu. Otin sen verran kenkiä pois, että tarkistin mun jalkojen kunnon ja vasempaan nimettömään varpaaseen oli päässyt huomaamatta kehittyyn semmonen vesikello. Mä en nyt tehnyt sille mitään, kun tässä on sen verran vähän matkaa jäljellä. Täytyy vähän katsoa, voi olla, että mä joudun vielä pysähtyä, jos se äityy kipeäksi, mutta jos olisi pidemmällä reissulla, niin se tarvitsisi nyt varmaan puhkasta ja desinfioida ja laittaa siihen joku rakkolaastari. Ehkä lampaanvillaa tueksi sinne varpaan väliin. Mulla olisi kyllä tuolla rakkolaastareita. Mutta lampaanvillaa ei ole, se on yksi taas mikä tuli mieleen, mitä pitäisi hommata ennen kuin lähtee sinne pohjoiseen kuukauden päästä. Aina tulee mieleen, pitäisi laittaa ylös. Mulla on kyllä jonkunlainen varustelista, mutta mun pitäisi tehdä sen lisäksi listat mitä todennäköisesti unohdan. Esimerkiksi tältä reissulta unohtui otsalamppu, se saattaa unohtua. Ja B, mitä on vielä hankkimatta, semmoista mitä pitäisi hankkia hyvissä ajoin ennen kuin lähdetään. Aha, siellä on vähän puut vähissä liiterissä näköjään. Nyt tästä kun jatketaan Töykkälästä kohti tuolta Vajosuota, niin tämä pätkä on mulle täysin uusi. Mä en ole täällä aikaisemmin vaellellut. Tosin nämä pitkospuut tuohon parkkipaikalle mä oon joskus pimeässä kulkenut. Mut siitä eteenpäin sitten ne viimeiset kilometrit on uusi tuttavuus niin sanotusti. Tää onkin mielenkiintoista. Täällä on vähän monenlaista infoa, että mihin tää reitti menee. Vajosuon vaellus menee tästä tonne metsätielle, mutta Metsähallituksen karttataulun mukaan se jatkuisi tonne, mihin tästä on toi vanha viitoitus Lavamäen kylätalolle ja Vajosuolle. Eli tästä menee 2 reittiä. Mutta mä seuraan nyt tätä Vajosuon vaelluskylttiä, koska tää reitti näyttää mukavammalta. En tiedä onko se vähän pidempi, mutta ei se haittaa. Metsäsempi ainakin. Ei kun nyt mä tulinkin takaisin tähän Töykkälän puuliiterille täältä takakautta.
Tää onkin huoltoreitti sinne. Ja toi Vajasuon vaelluskyltti osoittaa siis oikoreittiä tänne päin, mistä mä tulin. Eli mennään sittenkin Metsähallituksen mukaan. Palataan takaisin. Onneksi ei tällä kertaa tullut kuin 100 metriä kiertoa. Tuossa oli kivasti iso parvi kaaliperhosia. Se oli hieno vau-efekti, kun mä tulin siihen. Ja mä en huomannut niitä ennen kuin mä olin siinä ihan lähellä. Ja sitten ne yhtäkkiä pölähti siitä melkein naamalle. Ja niin rupesi risteilemään joka suuntaan. Täällä Toivolan kievarissa on yksi tämän reitin harvoista vesipisteistä. Ainoa ton Savojärven alueen ulkopuolella. Käydään tsekkaamassa se ja täyttämässä pullo. Hyvä olla vettä näin kuumana päivänä. Tai en tiedä, onko tämä erityisen kuuma, mutta kuumalta tuntuu tässä kävellessä auringossa. Tässä on nyt ollut toista kilometriä tämmöistä tienvartta käveltävää. Kohta tää siirtyy metsään loppumatkaksi. Tämäkin pitkään huonossa kunnossa ollut osuus on tosiaan sitten pitkostettu oikein järeesti. Että täältä pääsee hyvin kulkemaan. Hieno homma. Nonni. Nyt on Vajasuon vaellus kierretty. Jäljellä on enää toi pieni matka tuohon parkkipaikalle takaisin. Oli hieno reissu. Mitä jäi käteen, mitä opin? No ainakin sen, että tää on hyvä valinta, jos haluaa pärjätä ilman veden suodatinta ja veden keittämistä. Eli lähteä tästä Vajasuolta ja yöpyä siellä rantapihalla. Opin, että sade voi olla kivaa, mutta se ei ole enää kivaa siinä vaiheessa, kun kaikki on ihan märkää ja sen jälkeen savusta, kun niitä on yrittänyt kuivatella. Opin, että kaikessa on puolensa. Sateessa ja paisteessa. Mutta opin ainakin jotakin näistä varusteista, että ne toimii hyvin. Toivottavasti pidemmälläkin vaelluksella. Ja kuten sanottu, niin siitä kuuluu sitten syksymmälle. Kiva kun seurasit videoa ja nähdään taas.